jotta mä pystyn kuvaamaan tän. Usva, kuis te tiimaatte? Ei siinä oo mitään jälkeä, kun te tiimaatte. Usva, toi on sun pahin virhes. No. Te koit tappaa mut. Ei siinä ollut mitään järkeä, kun te tiimaatte. Voisi vaan lähteä hupiin. Nösset tiimaa. Me ei mitään väärää, kun Suvi, että murhaa jäi tapaa. No, haluatko sä Usva tietää? Mä olin selvä. Mä oon niin väkivaltainen murhaaja. Se suoraan vaan. Ja jää! Aika te tiimaatte, ja mä tapaan teijät. Hei, oo Laveli! Tässä onko ketään vieläkin? Ketään? Kuva ketään, niin sä lennät. Ihan sama ei mua kiinnosta, vaikka mä lennän. Jos Laveli lähtee, niin mä lähden sen kanssa. Laveli, senkö mä vittu osun metrin päästä? No koska tässä ei oo tähtäintä. Ihan sama silti. Oha tää. Kyllä niin, hei jos mä paikoilta osuks sä Usva? Joo. Niin. Koska mulla Lavel ei osunut. Lavel on paska. Lavel on ihan paska. Minkä takia työt tiimasitte? Tiimasit, alettiin sut hengiltä. Ja no uskon, että säkin halusit sen viime pelin jälkeen Yoda hengiltä. No joo, kun Yoda vähän niinku... Yoda on saanut pitää puolustaa innocenttei. Vaihtakaa chat. Murhaajan ja se lähtee. Joda, läheksä nyttekö toi Level liivas? En mä tiedä. Mihin se muka lähti? En mä tiedä, mä tapoisin, kun se oli murhaaja. Sitten se sanoi, että en mä jaksa ja lähti. En mä lähtenyt vielä koko. Se on Leon Creative. Lähdit. Niin muuten kokonaan. Siitä eka. Mun mekaaninen vittu. Siitä tripla editit. Triplaksi. Jodakämpä suoraan ja vahtii yhtä ovea, että kato aina kaikki ovet tarkka. Sitä kämpää sitä ovea. Sylisti! Mä pelästyin, kun mä lähden vaan sohvan takaa kalan pään. Ja se oli ihan vitun iso. Ja mä pelästyin ihan helvetisti. Sohvan takaa voi tällä Hei! Haluatko sä Sonjan partöön? Ai mitä? Usava. Mitä? Sonjan parto on publiikki. Vittu mä haluun sinne! Ilman mutki sinne! Ilman mutki sinne! Ilman mutki sinne, Usva! Lavelle ilman mutki sinne! Mä pyydän kaikki alteet, mitä mä oon sulle sanonut. Pyydän mut sillä! Vittu vaan sinne! Vittu! Ei silloin privaate voi! Vittu kun sä olisit kerennyt, olisit innonut mut ja Emonin niin saatana nopeeta, että me oltais kerehty sinne. Mä hei, ketkä haluu pelaa, hei, ketkä haluais pelaa RPtä? Minä. No jos olisi iso porukka, niin vois sit ehkä arpeeta. Niin. Mä saisin ehkä yhden poliisin, mut se ei oo online. Thomas Puppe. What Thomas the? Lex. Lex ei oo pelaamassa. Se on jossain. Onks toi ketä ollais, ketä osais pelaa? Jeppe toki vois osaa. Mulla vaan te. Ja sitten lait pois on. No ei luokkaan. Vittu mä tiesin, että oot sinä. Mä tiesin, että sä olit sinä. Mä invasin kahta tyyppi. No koska mä kuulin sut. Älä vittu ota sitä. Vittu on olo. Se
Suostuisko lavelle perään ärpäät? Ehkä. Sirokka oli ujitaa tyyppää tällä äkkiä. Mä inväsin kaks. Ja mä inväsin jo. Ja molemmat on tuttu. Sol ja Rex on online, jos sama koko ajan pääsee partiin. Jos mä pääsen, mä oon niin iloinen. Ai kene? Sol ja Rex. Niin, ja mä pyytäisin siltä niin nopeet, että vittu, ota blokki pois vähäks aikaa, mä vähän haluun puhua. Mä sanon sille, että sä donaat. Joo. Sitten mä sanon sille, että mun pikkuveli pelaa nykyään tällä mun akolla, että jos sä hyväksyt sen, että mun pikkuveli pelaa. Ai, et tuu sisään! Ei! Auttakaa! Nyt vittu rauhoitu! Saatana! Ei! Vittu! Ai! Jera! Pahvilaatko jotain saanut ampua? Uskon, että Sonia editit on aika paskoi. Se on yhtään niin, ihan niinku hamakon. Ota se ase, ota se ase ammussa. Oi, vittu loppuammukset. Hei, mennä bio, vielä maksa vulakokkeli. Se ketä häviö jo poliisi. Ei! Okay. Käy mulle. Okay. Käy. Oli taas mun! Nyt! Laveli! Yes! Laveli! Niin ollaan kreativia, sit päästäisiin kreativia. Laveli lopuri! Jemoni, eiks ollu kiva? Jemoni. No tehä se teillekin. Homo. Mä ihan vaan koska miksi on.
Niin mäkin haluu kuulla sen, kun mä ja Yoda ollaan siellä. Niin mikä sen kanavan nimi oli? Sonia's Fortnite. Mihin se kuvaa? Mihin se kuvaa? YouTube vai Twitch? YouTube. Miksi tätä voit kuvaa? Voi paska. Siis mä pääsin sinne Krevuun heti, mä rämpäsin joinia siinä, että... Sama. Se, että mä joinasin koko ajan, kun sillä oli vielä parti puplalla, mä joinasin satana koko ajan. Mä menen puhelimella YouTubeen. Ja mä voin kellata tätä videota. MP, että mä ja Superjuda tultiin vähän Raida Anson V-kirja. Eikö se olisi ihan hyvä? Se on hyvä. Mut eikö tottunut? Siis Soniahan ei positiivinen, kun siellä kuuluu neekin. Sehän ei oo positiivista. Mulla ei mennyt kohta mitään muutamaa, siis ei ollut niin kovaa kuin kurmista lähtee. Ei vaan pokka mitään. Kuka ilmaisi? Se on vaan Jemon ääliäks! Miten kehtaa? Mä oon itse asiassa aika komea. Oikein, se tulee aika paha mieli. Miks te ette oo tää kreatiivis? Tulkaa takaisin. Tulkaa lobbiin, niin mennään uudestaan sinne. Oliko siellä taas partipuppalla? Laveli, sä tiedät mitä me tehdään. Kattakaa sitä chattia! Läveli! Ei siellä oo mun mielestä jotain erilaista. Ei ootko. Laitoin, et sä nää. Ei näy, mitä sä laitoit? Laita sinne niin. Ei näy. Mä liivataan tästä kreatiivista. Kaikki liivaa täälläkin mukaan. Aha, meillä on 602 tilaa. Meillä on 602 tilaa jo, elikkä mä... Niin, siinä on 602 tilaa jäsenet, koska mä en ollut tilasta, mä voin kysyä. No vittu, se Martin Publikra vittu, osoittaa sitä vitun musiikki. Mä en tekee nyt se kone, se tupi tehty videona. Oi vittu, se muuten blokkas meidät kaikki, että me ei voida enää huutaa. Niin, mut se on jo blokkaannut, että mun huuto siellä ei kuulunut, mutta Jodaa se ei vielä. Varma. No, mennään me sinne kreativeen. Kuulut kertoo voi vaihtaa nimeä ilmatteeksi. MP. Pleikkarilla ei pysty vaihtamaan nimeä kuin kerran. Koneella voi vaihtaa kaksilta. Ei vaan epikillä. Epic. MP. Joo, miten voi vaihtaa usva epic nimeä? Kuulut kertaa pystyy. Pissin kaksi kertaa epic. Usva, us ei poistanut mua kavereista. Kaksi kertaa vai? Usva. Miten pystyy vaihtamaan nimeä? Miten pystyy vaihtamaan nimeä? Epikin nettisivulta. Ei muuten vai? Laita, että MP mun ja Superrodan Neekeri Raid. siitä on sille kysy. Se näkyy vielä tuolla varmaan, Ei näy. Tää on niin tusti.
Hei, ready. Kaikki laittaa ready. Mä laitan kohta, mä käyn nopein keittiössä. Mä laitan valmiiksi. Mä olisin vaihtanut Epic-nimeä ja mä vaan saa muuttanut mun ääntä, että mä olisin päässyt sille. Mut jos se on kerran blokannut sun, niin sehän on blokattuna, vaikka sä vaihtaisit nimeä. Niin, mä en varo, et blokkasko se mua. Vaihtais mun nimeä, kuule. Joksku mikä ei oo mikään vitun paska nimi, vaan joku semmonen ei oo oikeesti, mut eri nimi kuin Jemo 205. Voisin tulla aivan tai jälkeen. Mä tuun. Näin takkoi muutama. Judas, sano jos mun... Mitä mä kyllä näkyy? Näkyyks mun viesti todetaan? Tuli mun toisella. Mitä sä siin lähetet? Odota, mä tuun mun toisella. Laitatko tuolla kaikki simppejä? En. Mä laitoin sinne Mara. Haluatko sä lähteä kusille spammataan viestejä? Joo. Mulla on vielä laittamassa. On ready usva. Näkyykö se? Joo. Mis vitusta sä oot chatin päällä? Mistä sä oot puhelimella?